Tervetuloa Suurivuorit. Opinahjoon. Kasteiden lukio. Teitä odottaa täällä monet haasteet ja kunnia päästä ylioppilaaksi, mutta vain yhdestä asiasta. Nyt tehdään joukkojenjako. No niin, ja tästä näköjään huomaammekin, että toisessa joukkueessa on enemmän, joten nyt tapahtuu ensimmäinen eliminointi. Alkoholista tuot pois. Ja mä vai? Et sinä, vaan alkoholi. No, sä olit jo. Kerron menoa. Joukkueiden nimet tulevat olemaan Merikarhut ja Rokat. Ja nyt lähdemme ensimmäiseen kisapaikkaan. Ensimmäinen kisa käsittelee imitaatiota ja eri koululla liikkuvien henkilöiden näyttelemistä, kyllä. Ja saatte aiheen mitä näytellä ja esitätte häntä ja sitten saatatte saada pisteen, jos se näyttää häneltä, kyllä. Ja Tolla aloittaa ja aiheena tossa vaiheessa. Niin ja vielä. Joka saa ensimmäisenä 2 pistettä voittaa kisaa. Ja Tolla, anna mennä tossa vaiheessa. Ai niin, mun pitää lähteä nyt tukon. Ai niin, se on salaisuus. Riittää. Kyllä tuosta yhteen voin antaa. Ja seuraavaksi vuorossa on Rotat ja Ujot. Ja aiheena Horoherra. No menkää sitten. Voisit mennä urheilemaan. Menkää sitten. Aika farssi. Ei pisteet. Ja seuraavaksi vuorossa Merikarhut ja sitten kyllä et sinä. Ja positiivisen vuoro ja Eija Pason on mennyt. Ei pistettä. Seuraavaksi vuorossa Rotat ja metroseksuaali. Aalholmi on mennyt. Hei. Alihu. Kyllä tästä pisteen voi antaa. Koska tilanne on tasan 1-1, me voi tehdä muuta kuin mennä äkkikuolemaan. Seuraavaksi tulee henkilökohtainen kuiskaus Pellelle. Ja hän esittää jotain liikkuvaa hahmoa täältä koulusta. Ja ensimmäinen viittaava, joka tietää vastauksen, saa viimeiset pisteet. No. Pojat, kello on 3. Pois sieltä! Viimekseen 2 seinäsykkaa tänne ja 2 tietokonetta meni rikki. Tietääkö kukaan? Mikä hätänä? Mitä? Sinulla ei taida sanoa tuo. Aivan oikein, talonmies on oikein. Ja Merikarhut ovat voittaneet kisaa. Hyvä poja! Ja Rotat, teidän osanne on valitettavasti heinähevosta. Ihanat kengät! Mitä hei? Onks mä kutsi? Hei, äänestetään sitten Uja pois, ei niin? Tehdään tähän 200 vaan. Joo. Ihan 200 vaan.
Pitäisikö iskeä mun? En tiedä. Okei. No siis Ujo äänestetään pois. Siis, ootko mukana? Okei. Mä oon niin mukana. Okei. Hyvät rotat, olette tulleet tänne heimoneuvostoon viidakkoon ja joudutte nyt eliminoimaan yhden kanssakilpailijan. 2 ääntä ja saatat olla jo kotona. Ujo, voit aloittaa. Mä en kestä tätä kastelin menoa, mä haluan takas jääliin. Tässä tiimissä on tilaa vain yhdelle alfanaaraalle. Tässä tiimissä on tilaa vain yhdelle alfanaaralle. On aika laskea äänet. Ujo. Diiva. 1 ääni Ujolle, 1 Diivalle. Ensimmäinen, joka lähtee Kastellin lukiosta, on Ujo. Poistamme tunnuksesi Vilmasta. Voit puhaltaa kynttiläsi. Jaa, Tollo. Mitäs sillä päässä liikkuu? Ei mitään. Jaa, miten se on kisa mennyt? Se on mennyt. Joo, eipä muuta.